voin kertoa, et kaikki on päin vittua, että ei kai siitä sit sen kummempaa. Saatanaa! Pitäis kai saada kunnolla kurppaa, kun mikään ei nyt oikein jaksa koskettaa. Sori vaan, et pysty nyt luonuttamaan, eikä huvin taisi vielä kuollakaan. Rakkaani, mennään asiaan. Olen kuullut, että siellä kaikki ovat kauniita. Rakkaani, astutaan asian kiehtovaan maailmaan, eikä tulla takaisin milloinkaan. Asia on suurimpaan osaan, siellä on tilaa liikkua ja olla vapaa. Me muutetaan siellä enkeleiksi viikossa, jätetään vaan kaikki ja lähdetään seikkailemaan.